Tulee, kun 8 minuuttia on otteluaikaa jäljellä, kun nyt tulee sitten Joona Ikonen tilanteessa ja Kalimo pelastaa, mutta ei jatkotilanteeseen enää ehdi, vaan se on Eemeli Suomi, joka iskee taululle tylyt lukemat 3-0. Ilves on tullut todella vahvasti tähän kolmanteen erään. Kapteeni Eemeli Suomi vie nyt joukkueen 3-0 johtoon. Kyllä nyt pieni napsahdus kuuluu tuossa jo vähän aika sitten tuosta kärppäselkärangasta ja Kalimovilla menee aivan täysin hermot. You want speed? You want quick feet? You want power? Then we got it. Tässä Kalimov jo hiukan rauhoittuneena tuolla, mutta tämä on se reaktio, mikä tuli tuon 3-0 maalin jälkeen. Kokeneelle venäläisveskarille hän tekee omat ratkaisut. Siinä ei nyt maalivahtivalmentaja Hilli pääse vaikuttamaan tähän ratkaisuun. Ei siinä ei kerinnyt, kyllä toi oli ehkä on parempi, ettei puutukaan nyt tilanteeseen. Kyllä, mutta ymmärrän turhautumisen. Pelannut loisto-ottelun ja ei tuu kyllä niinku joukkueelta riittävästi apuja ja tämmöisiä näin oman alueen menetyksiä.